No niin, tervetuloa tähän Lego-rakennustyömaan esittelyvideoon. Aloitetaan tuolta. Täällä on rosvot, jotka on just ryöstänyt pankin. Noilla on paljon rahaa ja kultaa siellä. Ja tuolla on poliisit, jotka etsii niitä. Ne on vähän dam poliisit, kun ei tiedä, että ne on tuolla. Tai no, en mä nyt tiedä, jos dam ei näe niitä kuitenkin. No. Tässä on tyyppi, joka on just räjäyttämässä tämän kallion, niin niillä on sinänsä huono tuuri, kun noi kohta räjähtää. Sitten noi poliisi nappaa nää kiinni. Tossa on sit vaan joku tönö, joka mä tein. Tässä on ihan hirveän näköinen joku traktori. Mä en ite tykkää siitä. Tuolla on, toi auto on ihan kiva. Mä tykkään ite siitä jonkun verran. Täällä sitten on se sisäänkäynti. Tossa on vartija. Tuolla on kylttejä, että stoppia ja laittaa kypärää päähän. Tossa on valvontakamera ja puomi, jonka se sitten avaa. Sitten tuolla keskellä on laatikoita, missä on niiden tavaraa. Tuossa ne voi laittaa kahvia ja tuossa on roskista. Tuossa on vaan joku vartiokoira varmaan. Tässä on nämä pomot, jotka tässä juttelevat. Ja täällä on sitten toinen pomo, joka huutaa varmaan tuolla ylhäällä. Sitä vähän myöhemmin. Täällä sitten on tämmönen poraäijä, joka porailee siellä. Ja tässä on tää kaivinkone, jonka mä sain lahjaksi. Tää on ihan tosi hieno. No niin, nyt ne tippu sieltä. Hienoa! Minä. Tässä on sit vähän, en tiedä nyt toi kuormuri vähän niin. Tuolla ylhäällä sit taas on se tyyppi, jolla se varmaan huutaa. Ja tuossa on syttynyt tulipalo, jota toi palomies on mennyt sammuttamaan tonne. Ja tää nosturi on yksi mun lemppareista ton kaivinkoneen kanssa. Tää on mun yksi ehkä hienoimpia tässä. Mutta mä en taju miten. Tuli vaan idea, että laittaisi vauvan tonne, että se on kiivennyt tonne. Mä en tiedä mikä supervauva se on. Boss baby. Tuolla on sitten tyyppi, joka jahtaa sitä tuolla. Sori, äsken kääntyi vähän kamera. En tiedä itse kääntyykö vissiin vähän. Ja tää tosiaan ihan pyörii. No, laittakaa tälle 1-10 arvosana. Niin, ja sitten kommentoikaa siitä, että teekö mä sen animaation. Mä teen sit vielä tästä semmosen netin ja semmosen erilaisen videon jostain syystä mä haluan tehdä. No, siinä se. Tykätkää, tilatkaa, kommentoikaa siitä animaatiosta. Kiitos ja näkemiin.